yläasteen ja lukion liikunnanopettaja Elli Lento oli kuitenkin sitten kaikista ihanista opettajista, niin ehkä sitten jälkeenpäin semmoinen, että merkitys siinä, että miten hän meitä yläasteelaisia kuitenkin viisaasti, niin kuin taito- ja taineaineopettajat voi, niin luotsas läpi se murrosiän ja sitten lukioaikana niin jo kohti aikuisuutta. Hauska ja viisas, taitava, kaikkea tätä samaan aikaan. Elli oli liikunnan ja ruumiillisuuden hyvin esiin tuova, rento, salliva, erilaiseen liikkumiseen kannustava, paljon musiikkia ja luontoa hyväksi käyttävä, ryhmäyttävä. En muista, että koskaan olisi teettänyt jakoja niin, että joku jää viimeiseksi seisomaan. Muistan hänen pedagogista taidoista ja niistä taidoista, että hyvä kouluympäristö tekee muutakin kuin vaan pänttää. Että se meidän niin kuin akateemiset valmiudet kasvavat merkittävästi siitä, että taito- ja taideainetunneilla on kivaa.